Tervetuloa Indres tv seuraamaan Etteplanin toimitusjohtaja Juha Näkin haastattelua yhtiön q 1 tuloksen jälkeen. Lähdetään liikkeelle alkuvuoden pääkohdista. No, markkina oli vähän hankala edelleen, eli, eli, kysyntätilanne oli, oli vähän, vähän vaikea. oli edelleen asiakkaiden tilauskannat menee alaspäin ja uusia tilauksia ei ole niin hirveästi saatu. Ja, ja sitä kautta niin, niin kysyntätilanne joillain asiakassektoreilla oli, oli vähän hankala ja, ja sitä kautta sitten niin, niin, jouduttiin tekemään erilaisia toimenpiteitä, että tämmöisessä vaikeassa markkinassa pärjättiin. Toisaalta sitten edelleen energiapuolen investointeista sähköistymiseen liittyviä juttuja, teollisuuteen liittyvät investoinnit on korkealla tasolla, eli, eli, ne sitten toisaalta vähän kompensoi ja sitten kun on nyt tehty vähän yritysostoja, niin niiden avulla saavutettiin pientä kasvua. Ähm, kannattavuus oli EBITANA mitattuna 8,4 prosenttia, johon ei tietysti voida olla tyytyväisiä, mutta tämmöisessä markkinassa niin, niin kuitenkin ihan, ihan niin kuin siedettävä, siedettävä, tulos, että, että, ehkä siinä ne tärkeimmät tällä hetkellä. Sanoisin, että noin avainluvut aika lailla odotuksiin ja kelpo olosuhteisiin nähden. Ehkä jutellaan vähän tuosta markkinasta, koska te aika rohkeastikin niin ehkä jollakin näkökulmalla odotatte, että tänä vuonna markkina-aktiviteetti nousee jo hyvälle tasolle ja nyt se kuitenkin kun oli heikko ja ei vielä käsittääkseni ihan hirveätä parannusta ole näköpiirissä. Niin kerrotko vähän, mitkä on ne ajurit, joihin te luotatte ja mihin se piristyminen perustuu? No me uskotaan siihen, että, että yleensä kun tämmöinen, tämmöinen vähän heikompi tilanne lähtee purkautumaan, niin, niin, silloin, silloin tuotekehitysaktiviteetti on se ensimmäinen, josta se lähtee. Ja, ja kun lähdetään liikkeelle, niin silloin men asiakkaat tyypillisesti tukeutuu aika paljon niin kuin kumppaneihin tähän, tähän niin kuin kiihdyttämiseen. Ja, ja, ja näin ollen me uskotaan, että meidän kysyntätilanteessa voi tapahtua nopeitakin muutoksia sitten, kun tämä investointiaktiviteetti tästä herää, ja kyllä me uskotaan siihen, että, että, tällä korkojen laskulla, josta paljon puhutaan ja, ja, ja huhuja liikkuu, niin, niin, on sitten tämmöinen piristävä vaikutus. Ja kun se tapahtuu, niin sitten, sitten niin kuin jollain aikajänteellä yritykset lähtee liikkeelle ja jossain määrin tämmöistä niin lumipalloefektiäkin sitten siinä kysynnässä tulee. Tähän tämä perustuu tämä meidän näkemys ja, ja tota, uskomme siihen, että näin tulee tämän vuoden aikana tapahtumaan. Niin sitä ei varmaan tarkkaa joutusta osaa sanoa kukaan, mutta käydään noita markkina-alueita läpi. Suomi ilmeisesti tällä hetkellä ehkä se heikoin lenkki. No, Suomen teollisuuden rakenne on, on tietysti äh, sellainen, että, että ehkä syklis ollaan pikkusen äh, perässä muita maita ja tietysti tämä, tämä työmarkkinaturbulenssi ja lako, ei varmaan tätä tilannetta helpottanut, mutta tota, Suomi on pikkusen jäljessä muista maista. Suomessa tämmöisiä indikaatioita piristymisestä ei, samalla tavalla on vielä näkyvissä, kuin ehkä muualla Euroopassa. No mennään sitten länsinaapuriin Ruotsiin, ilmeisesti pikkusen parempi, ja siellä nyt saatiin jo jonkunnäköinen No Ruotsissa on, on selkeästi parempi tilanne tällä hetkellä ja, ja esimerkiksi ostopäällikköindeksit kehittyy selkeästi paremmin ja, ja, tota, ja kyllä, kyllä siinä on niin kuin selkeä ero siihen Suomen, Suomen kysyntätilanteeseen, että jollain tavalla Ruotsin teollinen rakenne tukee sitten ehkä paremmin. Ehkä Ruotsin kruunun arvo tällä hetkellä tukee myös heidän teollisuuttaan ja sitä kautta kysyntätilanne on, on parempi kuin Suomessa. Ja onko se oletus myös, että se tulee elpymään vielä tältä tasolta niin kuin voimakkaammin tai nopeammin? Odotusarvo on se, että, että Ruotsi tulee olemaan loppuvuoteenkin parempi. No entä sitten Keski-Eurooppa? Tanskakin voidaan käsitellä, mutta se, saat linkittää sen tähän, jos haluat. Joo. No Keski-Euroopassa on kyllä selkeitä signaaleja myös siitä, että, että markkinassa on, on pientä piristymistä. On tietysti teollisuuden aloja. Esimerkiksi meidän suunnitteluratkaisuissa, jossa tehdään paljon kemian teollisuutta ja tämmöistä, niin, niin siellä oli, oli, tällä hetkellä nyt Q1 vähän alempi tilanne, mutta muuten niin asiakkaissa on selkeitä niin indikaatioita siitä, että tämmöinen tuotekehitysaktiviteetti voisi lähteä liikkeelle ja, ja ensimmäisiä puheita asiakkaiden suusta ollaan, ollaan kuultu, että nyt aktiviteetti investoinnissa voisi kohentua ja, ja näin ollen niin, niin ollaan luottavaisin mielin sen markkinan suhteen. Tanska on samansuuntainen, että, että siellä on myös kohtuullisen hyvä tai pirteä tilanne tällä hetkellä. No miten sitten Kiina? Viime vuodet ei ole ollut siellä ihan parasta mahdollista, onko siellä piristymisen merkkejä? No Kiina on, on tietysti, länsimaiset investoinnit Kiinassa on, on erittäin alhaalla ja, ja, tota, ja silloin tietysti vaikutusta meidän kysyntään, mutta me ollaan pyritty kääntämään sitä meidän liiketoimintaa enemmän tämmöiseen Kiina-Kiina-liiketoimintaan, eli länsimaisia yrityksiä, jotka tekee Kiinan markkinoille tuotteita ja sitten toisaalta ihan kiinalaisia yrityksiä. Siinä jossa jossain määrin onnistuttukin ja se Kiina-Kiina-tekeminen näyttää niin kuin, paremmalta tänä vuonna kyllä, kun, kun, se on aiemmin ollut. Ja, ja tota, si siinä mielessä uskotaan, että mahdollisuuksia sielläkin on. No, miten sitten? Kiinahan oli jossain vaiheessa tietenkin merkittävä kasvumarkkina ja sinne investoitiin. On, onko se status tulossa enää takaisin? No Kiina tietysti on... Öö, vaikea on arvioida tällä hetkellä sitä, että mikä Kiinan niin kun, niin kuin tilanne niin kuin tällaisessa geopoliittisessa ympäristössä on jatkossa, mutta, mutta kyllä me nähdään, että niin kuin meidän tyyppiselle toimijalle tässä nimenomaan Kiina-Kiinan bisneksessä niin on edelleen mahdollisuuksia, kun tilanne jossain määrin sitten ehkä rauhoittuisi, niin, niin, niin on kyllä kasvumahdollisuuksia, että Kiinas voi toimia ja voi tehdä oikein hyvää bisnestä, mutta tota, en usko, että se tulee palautumaan samanlaiseen tilanteeseen, missä se ennen tätä, tätä jännitettä ja kriisiä oli länsimaiset investoinnit ei varmasti tule palaamaan samalle tasolle kuin missä ne oli aiemmin. Näin varmasti. Entä sitten jos ajatellaan vähän niin kuin spekulaationa sitä, että mikä voisi olla seuraava Kiina. Intiasta puhutaan jonkin verran. Siellä tietenkin insinöörejä piisaa vaikka kuinka paljon, mutta olisiko siellä markkinaa tällä teidän tapaiselle toimijalle? No, tai saa heittää ää, joku ihan muukin. Jos katsoo Intiaa, niin, niin totta kai valtavia toimijoita siinä markkinassa, ja, ja totta kai ei voisi olla markkinaa, mutta tota, en nyt ehkä halua lähteä tässä spekuloimaan, että mikä on se seuraava markkina. Toivottavasti semmoinen tulee, ja toivottavasti saadaan siitä jotain uutisia jossain vaiheessa, mutta en nyt tässä lähde spekuloimaan, että mikä se meille voisi olla. Panostetaan tässä vaiheessa tähän lähemmäs ainakin Euroopan suunnalle varmaan. Ähm kannattavuudessa ihan kelpo suoritus tosiaan, muutamia pienempiä eriä siellä oli ja verot oli koholla, voitko vähän avata näitä? No joo, meillä oli, oli niin totta kai operatiivisessa tehokkuudessa oli tietty juttu ja meillä oli tähän uuteen brändiin, joka lanseerattiin, siihen liittyviä investointeja, jotka vähän alensi tulostasoa ja, ja sitten meillä oli yksi, yksi kirjaus, joka, joka jouduttiin vuodelta 2022, joka jouduttiin sitten nyt alaskirjaamaan tiettyihin tiettyihin tukiin liittyen, jota ei, ei, nyt sitten saatu, mutta, mutta yleisesti ottaen, niin, niin kyllä, kyllä niin kuin tulostaso oli valitsevaa markkinatilanteeseen ihan, ihan, hyvä. Verot oli, oli koholla jo, vaikutti osakekohtaiseen tulokseen, sielläkin oli, oli kirjauksia viime vuodelta. Ja sitten oli, oli tämmöinen verot verotuksen jaksotus, joka, joka nyt sitten nosti veroja tälle kvartterille, mutta vastaavasti sen pitäisi sitten laskea niitä tuleville kvarttereille, Että vero, vero sinänsä kertymästä veroasteessa sinänsä ei pitäisi olla niin kuin mitään muutosta, että odotetaan, että se normalisoituu ihan sille tasolle, missä se on aikaisemminkin ollut. Tämä selvä. Ja jos miettii noita palvelualueita vielä lyhyesti, niin vaikutti aika tasapainoiselta kehitykseltä nyt. Ei ihan optimia missään, mutta, mutta ei ollut suurempia ongelmakohtiakin. Onko tämä sellainen karula, kar, isossa kuvassa oikea? No kyllä se isossa kuvassa on. Että toki on joitakin yksiköitä, joita, joita tuossa nostin esillekin aiemmin. Eli, eli joitain yksiköitä tässä niin suunnitteluratkaisuissa hieman Saksassa oli oli haastetta teknisessä viestinnässä hieman, hieman sitten Hollannissa haastetta, mutta yleisesti ottaen niin, niin kaikki palvelualueet kärsi tästä vaikeammasta markkinatilanteesta, mutta toimenpiteitä on tehty ja niin kuin markkinaolosuhteisiin nähden niin suhteellisen hyvin. Rahavirta oli hyvällä tasolla ja varmaankin teidän Investoinnit oli äh, yritysostoja? Suurimmalta osin kyllä, totta kai sitten on, on jotain, jotain, jotain tietysti pientä muutakin, mutta, mutta suurimmalta osin yritysostoja ja, ja siihen liittyviä jo asioita. Viimeisenä kysymyksenä tekoäly oli teidänkin raportissa kohtuullisella painolla. Kerrotteko vähän, että minkälainen tarjoama teillä on tai mitä te asiakkaalle tarjoatte ja miten te pyritte sitä hyötymään? No, meillä on tietysti tekoälyyn liittyen ollut ohjelma pidemmän aikaa jo, jo käynnissä ja, ja pyritään niin kuin yhtiön sisäisesti pyritään tehostamaan meidän toimintoja kaikissa meidän asioissa ja, ja, ja tota, sitä kautta löytää sitten sitä tehokkuutta ja kannattavuutta lisää. Ja, ja, siinä on paljonkin aloitteita käynnissä asiakkaiden suuntaan, niin pyritään totta kai löytämään asioita, joilla voidaan parantaa meidän tehokkuutta ja meidän kykyä tuottaa palveluita ja integroida tekoälyä osaksi meidän palveluratkaisuita. esimerkiksi nyt teknisen viestinnän alueella ensimmäisiä ihan kaupallisia ratkaisuja asiakkaille jo myytiinkin, eli, eli ollaan, ollaan selkeästi päästy liikkeelle ja, ja nämä ensimmäiset ratkaisut on liittynyt lähinnä tiedon hakemiseen ja osittaisen tiedon tuottamiseen tekoälyn avulla. Ja siinä on kyllä erittäin lupaavia alkuja. Eli, eli siinä mielessä ollaan varsin positiivisella mielen tästä kehityksestä. Kiitoksia näistä kommenteista. Kiitos.